John Wycliffen jälkeen paavikunnan valheita levittävää uskonnollis-taloudellis-poliittista totalitarismia vastaan nousi Jan Hus. Hänet tuotiin oikeuteen ja tuomittiin poltettavaksi roviolla. Kuollessaan Hus lausui profetian, jonka mukaan hänen jälkeensä Jumala nostaisi uskonpuhdistajia, joiden ääntä ei voida tukahduttaa. Noin 100 vuoden kuluttua Martti Luther naulasi 95 teesiään Wittenbergin linnankirkon oveen. Luther löysi Raamatun opin pelastuksesta ainoastaan Jeesuksen ristinkuoleman kautta, ilman ihmisen omia tekoja sekä Jeesuksesta ainoana välittäjänä Jumalan ja ihmisen välillä. Hyvät teot ovat seurausta ristin sovituksen vastaanottamisesta. Tämä asettaa kaikki ihmiset samalle viivalle, jolloin paavilla ja papeilla, eikä yhdelläkään ihmisellä tai instituutiolla, ole oikeutta nousta toisten yläpuolelle ja jakaa armoa, niin kuin katolinen kirkko uskoo. Ikävä kyllä, tämä usko ja käytäntö on tullut myös protestanttisiin kirkkoihin. Luther löysi myös totuuden Raamatun auktoriteetista uskon määrittäjänä, jolloin paavilla, papeilla ja teologeilla ei ole oikeutta nousta toisten yläpuolelle Raamatun selittäjänä ja oman tunnon määrittäjänä. Ikävä kyllä myös nykyään paavi on nostettu ihmiskunnan omaksi tunnoksi, vedotessa muun muassa ilmastonmuutoksen, väkivaltaisen fundamentalismin ja taloudellisen epätasa-arvon voittamiseen. Näiden nojalla tuodaan ylikansallisia lakeja ohjaamaan ihmiskuntaa, ja noiden lakien taustalla on vanha Euroopan uskonnollispoliittinen hierarkia, Rooma. Mutta uskonpuhdistajat sanoivat, yksin Raamattu ilmoittaa Jumalan tahdon ja pelastussuunnitelman nykyihmiselle. Sen profetiat kertovat tapahtumat juuri ennen Jeesuksen takaisin tuloa taivaan pilvissä. Niin kuin Raamattu sanoo Jeesuksen tullessa, hänen jalkansa eivät kosketa maata. Nuo Raamatun profetiat kertovat ja varoittavat myös paavikunnan uudelleen noususta valtaan.
se kyllä vie jonkun. Selkä. Fare menzione qui dell'importanza assunta